Tiesitkö, että jos ruskistat voita, niin kuin oikeita voita. Sitten heität kulhoon mantelijauhetta, kookosjauhoa, ruokasoodaa, kanelia, piparkakkumaustetta ja saksan pähkinärouhetta. Sen jälkeen vatkaa toisessa kulhossa pari munaa ja haluamasi makeutta ja vaaleaksi vaahdoksi ja lisäät joukkoon vielä cream freshia sen meidän alussa ruskistaman voin. Ja vatkailet pikkasen siihen väliin. Sitten lisätään nämä meidän kuivat aineet ja vielä porkkanaraaste ja vatkataan toi koko höskä tasaiseksi taikinaksi. Sitten kaadetaan toi meidän taikina levinpaperilla vuorattuun vuoka uuniin 175 astetta 25 minuuttia, jonka jälkeen nostetaan nämä meidän kakkupohjat vähäksi aikaa jäähtymään. Sitten isketään kulhoon voita, karppitomusokeria, jääkaappi kylmää tuorejuustoa ja sitruunamehua ja vatkataan meidän kuorutetta, kunnes se on vaaleaa ja kuohkeaa. Sen jälkeen isketään tuo kuorute tuohon meidän kakun päälle, tasotellaan vielä mukavasti ja pienet saksan pähkinärouhet voi lisätä vielä siihen päälle, niin saat aivan törkeän hyvää vähähiilihydraattista ja gluteenitonta porkkanakakkua. Koko ohje löytyy tuttuun tapaan tuosta alhaalta ja heitähän tiliseurantaan, jos vähähiilariset reseptit voisi kiinnostaa.